nyt on sunnuntai ja eilen lauantaina oli meillä oli ajopäivä. Ja kyllä löydettiin ihan mukavastikin lunta ja sitten ei taaskaan niinkään paljon, että yhdessä vaiheessa vähän kelekkakin pyörähti ympäri. Ja ei siinä mitään. On hyvät tangot ja kaikki, niin ne kestää. Vähän updatea, niin mitä kaikkea kuuluu, niin minä näytän videollakin, niin me on sen sormikaasun on vaihtanut pois. Se ei oikein ei tuntunut hyvältä. Ehkä mulla on niin lyhyt sormi varmaan, että se joutuu singuttaa siihen. Niin sitten se ei tunnu menee vaan enemmän kivieksi ranne. Vaihdan takas siihen normiin. Niin. Ja se on kyllä hyvä vielä, että mennään sillä sitten. Sitten päästiin YouTubessa 2000 tilaajaan, mikä on tosi hieno juttu. Että kiitoksia vain kaikille, jotka katsoo ja jakaa näitä ja kirjoittaa kommentteja, niin niihin on mukava aina vastailla ja lukea niitä. Niin. Kiitos. Jatketaan sitten seuraavaksi 3 tonnia kohti ja videota pukkaa. Tosiaan tuo lumitilanne ei nyt kyllä, ei varmastikaan monessakaan paikassa ei hirveästi ole vielä. Niin ollaan me vähän suunniteltu tuossa, että jos kävisi tuossa vähän naapurimaassa ajelemassa. Siellä tuntuu olevan sitä lunta aivan hurja määrä sitten. Niin yritetään sinne lähteä vaikka viikonlopuksi joskus ja semmoista.